Ég heiti Sigríður Júlía og ég kennari frá Íslandi og mér hefur þótt þetta verkefni sérstaklega áhugavert. Gaman að sjá hvernig þið hafið það í Litáen og Finnlandi vegna þess að mér finnst fatlað fólk hafa eitthvað sem við heilbrigðu höfum ekki. Þess vegna finnst mér hefur þetta mjög gott og mjög fróðlegt að kynnast ykkur. Takk kærlega fyrir mig. Kivointa tässä projektissa on ollut se, että on päässyt tutustumaan Islannissa ja Liettuassa niihin eri työ- ja päivityskeskuksiin. Sveiki, aš esu Kristina. Buvo labai smagu, labai įdomu pamatyti daug žmonių, įvairių žmonių. Ir svarbiausias, aš manau, šio projekto tikslas yra pasaulis be sienų, visom prasmėm. Ačiū. Siistiä havaita uusia ihmisiä. Hieno maisema ja hyvä fiilis. Ég heiti Erla og ég er kennari við Tækniskólann á Íslandi og ég er sérkennari. Mér hefur þótt mjög áhugavert og skemmtilegt að taka þátt í þessu verkefni með Litáen og Finnlandi og sjá hvað er verið að gera með fólki með fötlun og sjá hvað fjölbreytilegt hvað hægt að gera. Ég hef lært til mikið af þessu og mun reyna að koma því áfram til fólksins sem ég heima. Og bara takk fyrir mig, það var mjög skemmtilegt. Mä oon Ville Asikainen Omapolku ry:stä Suomesta ja onhan tää ollut melkoinen kokemus. Mukava on ollut tavata uusia ihmisiä ja käydä jännissä paikoissa. Päällimmäisenä jäi mieleen tämmönen toimintakeskus, missä hoidettiin mehiläisiä. Se oli jännittävää. Kiitos. Sveiki, aš esu Rita. Aš dirbu Kauno neįgaliojo jaunimo užimtumo centre 8 metai, socialinė darbuotoja. Pasitaikius progą domiuosi, kaip gyvena neįgalieji kitose šalyse. Dabar atvykau čia su projektu ir tikiuosi, kad tai bus ne paskutinis projektas ir mes susitiksime dar. Ačiū. Mä oon Niina Kärkkäinen ja mä oon Omapolusta, Suomesta, täältä Tampereelta ja mä rakastan matkustamista ja mun mielestä on mahtavaa, että mä oon tän Mobility-projektin tiimoilta päässyt Islantiin ja Liettuaan ja myös se, että mä oon pystynyt mahdollistamaan nuorille, että he on päässyt matkustamaan näihin maihin ja tutustumaan paikallisiin keskuksiin ja Islannissa paikalliseen kouluun ja uusiin ihmisiin ja käyttämään vierasta kieltä, englannin kieltä ja näkemään hienoja maisemia. Ja sen lisäksi mun mielestä on ollut hieno päästä oppimaan vähän projektityöskentelystä, kun tässä on pitänyt organisoida tätä projektia sit yhteistyössä näiden tahojen kanssa. Ja paljon kaikkea muutakin. Mun mielestä tää on ollut tosi jees. Labą diena, esu Jurgita, dirbu 9 metai Kauno neįgaliojo jaunimo užimtumo centre, direktoriaus pavaduotoja socialiniams reikalams. Labai džiaugiuosi, kad galėjau dalyvauti šitame projekte, kur susitinka kelios šalis. Labai džiugu matyti, ką mokate jūs ir labai smagu, kad pažiūrėjote, ką mokame mes. Smagu apsikeisti informaciją, tikiuosi ir toliau bendradarbiausim. Ačiū. Ačiū. Kiitos!